miltä tuntuu nukahtaa juostessa, ja sä herät siihen, sulla jalka tömähtää maahan, ja sun pää tärähtää, ja sit sä herät keskellä erämaata. Sitten sä tiedät taas sinne lapsi ruuhkavuosiarjessa, että mitä se väsymys tuntuu. Et joskus kun tuntuu, että joo, kauhea maanantai-aamuna 7.30 ja väsyttää ja työviikko tulossa, niin sä muistat, että ai niin, no eihän tämä väsymys niinku oikeasti ole mitään. Kun on kokemusta siitä, että jos on menty 5 tunnin unilla 100 tunnin kisa, se tuo perspektiiviä siihen, semmoista voimaantumista. Mä tiedän, että mä jaksan, mä tiedän, että mä pystyn. Welcome to Kalliomäki Podcast, exploring entrepreneurship, society, and well-being. Subscribe now to stay updated on our latest episodes. Tänään meillä on vieraana Suomen tunnetuin lasten kanssa vaeltava vanhempi. Me puhutaan tänään vaeltamisesta lasten kanssa, mutta ylipäänsä ruuhkavuosiliikunnasta. Koska siellä kuuntelijoissa ja katselijoissa on kiireisiä yrittäjiä ja uraan keskittyviä ihmisiä, niin me halutaan tarjota teille mahdollisuus pohtia, että kuinka sitä pystyisi yhdistämään sitten liikuntaa ruuhkavuosina ja hyvinvointia elämään ja pitämään perheestä ja yrityksestä samalla huolta. Päivän vieras on muun muassa reenannut itsensä alle 3 tunnin maratoni aikaan ja laatikkopyörällä ajaen harjoitellut gravelin MM-kisoihin ja tuonut sieltä pronssia muun muassa. Tervetuloa Kalliomäki-podcastiin, Susanna Ylinen. Kiitos. Ja meillä on ollut tapana aloittaa tämä podcasti Threads-raportilla. Eli me ollaan Threadsissa kysytty kansalta ruuhkavuosiliikunnasta, niin kurkataanko se raportti heti alkuun tähän? No, todellakin kiinnostaa. Yes. Eli ei muuta kuin teknikko, laita pyörimään sieltä ja kun on Threads-raportti pyörimässä, niin me katsotaan mun kännykältä se sitten tästä. Jos vuonna 2025 haluaa tietää, miten tavallinen suomalainen ihminen ajattelee, tuntee ja käyttäytyy, niin Threads on se sosiaalinen media, jossa sen asian saa selville. Mä olen Jones Häkkinen ja tämä on Jones Häkkisen Threads-raportti. Tähän podcastiin liittyen me haluttiin Tuomon kanssa saada tietää, että mitä tavalliset suomalaiset ihmiset ajattelee siitä, miten liikunta ja ulkoilu onnistuu ihan pienten lasten kanssa. Joten mä menin Threadsiin ja mä kysyin suomalaisilta, että harrastatteko liikuntaa tai retkeilyä pikkulastenne kanssa? Onko se ylipäätään edes mahdollista? Ja 62% vastasi liikkuvansa pikkulasten kanssa. 15% vastanneista kertoo, että tällainen harrastaminen ei ole onnistunut ja 23% kertoi, että ei ole vielä ainakaan yrittänyt tällaista aktiivista toimintaa pikkulapsi mukanaan. Ja kommenteista tuli vahvasti läpi se, että ihmiset nykyään ihan rohkeasti lähtee kyllä aktiviteetteihin myös pienten lastensa kanssa ja tuli sellainen vaikutelma, että se oma aktiivinen elämäntyyli koetaan arvokkaaksi asiaksi säilyttää ja kokea myös silloin, kun on niitä pieniä lapsia perheessä. Sitten ehkä selkein syy, miksi näin ei tehdä, on kommenttien perusteella se, että lapsen temperamentti ei vaan syystä tai toisesta oikein mahdollista tätä yhteistä harrastamista, eli se on suomeksi sanottuna vähän liian vaikeaa. Eli tämän kyselyn perusteella vaikuttaa siltä, että suomalaiset etsivät ja löytävät tapoja säilyttää aktiivisuutensa ja vaalia suhdetta ulkoiluun ja luontoon, liikuntaan, myös niiden ruuhkavuosien keskellä, mutta tämä oli tietenkin vain Threads-raportin analyysi. Mua kiinnostaa todella kuulla, että mitä mieltä te olette siellä studiossa. Kiitoksia Jones Häkkiselle Threads-raportista. Eli siellä tuli nyt vastauksia, eli 62% vastasi, että liikkuu pienten lasten kanssa. Ylivoimaisesti suurin vastausprosentti. Ja ei ole onnistunut, oli 15%. Ei ole yrittänyt 23%. Mitä ajatuksia sulla herää näistä luvuista? Siis ihan huikeeta, että 62%, siis melkein 2/3 liikkuu pienten lasten kanssa. Niin ihan tosi ihanaa, ilahduttavaa. Sitten kun se prosentti on niin kuin 100% ja ihmiset niin kuin uskaltautuu ja luottaa ja tekee ja menee, niin sitten mun työ on tältä saralta tehty. Mutta siihen saakka niin mulla riittää vielä työsarkaa. Jos mietitään tuolla vaikkapa Amerikan intiaaneja joskus satoja vuosia sitten tai 1000 vuotta sitten, niin silloinhan käytännössä se prosentti on ollut 100. Ehdottomasti. Ja sama, jos miettii ylipäätään Suomessakin aikaisemmin, niin onhan
lapset olleet enemmän mukana niin vanhempien kanssa ylipäätään. Vapaa-ajan liikunta on lisääntynyt, eihän sellaista ole ollut vielä juurikaan niin 100 vuotta sitten, mutta se, että lasten kanssa on tehty aikaisemmin ihan tosi paljon. Mutta ehkä nyt on vähän ollut sellaista, että ei ole välttämättä ollut niin paljon tapana viimeisinä vuosikymmeninä tehdä vaikkapa vaelluksia, koska se on herättänyt tosi paljon huomioon, tai ei ollut tapana niin kuin ehkä urheilla tavoitteellisesti lasten kanssa, niin tarvitaan mun mielestä vielä semmoista ehkä esimerkkiä ja suunnannäyttäjää siinä. Siellä oli 15% vastannut, että ei ole onnistunut, ja kommenttipuolella oli mainittu muun muassa, että lapsen temperamentti voi olla tähän ollut syynä, miksi on tullut vaikeaa siitä. Mitä se voi tarkoittaa? Mitä sä uskot, että mitä siellä on käytännössä sitten käynyt, ja minkä verran tämä vaihtelee sitten lapsista riippuen? Mulla on 4 lasta. Ja voin kertoa, että on eri temperamenttisia ja on erilaista harrastaa eri lasten kanssa. Lisäksi on toiminut pitkään liikunnanopettajana ja vetänyt kaiken maailman lapsivanhempijumppia ja lapsille urheilukouluja ja muita. Mutta sanoisin ehkä ennemminkin, että ehkä silloin ei ole ollut niitä itselle ja perheelle sopivia keinoja ollut käytössä. Koska siis lapsethan rakastavat liikkumista. Mietin lasta, joka rupeaa konttaamaan ja kokee sitä onnistumisen iloa ja rupeaa seisomaan ja on ihan riemuissaan, että osaa seistä ja ottaa ensimmäisiä askeleita. Että kyllähän meihin on rakennettu sisään se niin kuin rakkaus liikuntaan, mutta mä luulen, että se kertoo sitä, että me tarvitsemme enemmän tukea siihen niin kuin liikunnalliseen elämäntavan elämiseen ja sitten yhdessä liikkumiseen. Että enemmän tukea ja enemmän apua ja enemmän esimerkkejä, jotta löydetään se meille sopiva tapa liikkua. Mutta kyllä mä ainakin huomaan, että mulla ainakin menee hermot silloin, jos mä en päässyt tekemään niin omia juttuja ja omia asioita. Ja sitten on helppo sitten munkin sanoa, että no, koska ei onnistu, koska lapsi jotakin. Mutta kyllä mä huomaan ainakin, että sitten se ratkaisu löytyykin kyllä minusta, eikä sitä lapsesta. Eli esimerkiksi sinne lapsen harrastukseen voi itse mennä liikkuen tai tämän tyylisiä juttuja, arkiliikuntaa. Että sen ei tarvitse välttämättä olla kuitenkaan aina niitä omia juttuja. Vai tarkoitatko sitä, että pitäisi jotenkin vaan järjestää, että pääsisi just sitä omaa lajia kuitenkin harrastaa? Siis tarkoittaa sitä, että jos lapsen temperamenttiin vedoten oli, että ei ole onnistunut, niin ihanaa, että lapset ovat erilaisia ja ihanaa, että on eri temperamentilla varustettuja lapsia, mutta sitten pitää vaan niin kuin vanhemmalla olla kykyä ja taitoa lukea sitä omaa lasta ja etsiä niitä sopivia yhteisiä tapoja liikkua ja tavallaan niin kuin järjestää niitä liikuntahetkiä, mutta tähän kysymykseen liittyen, että pitäisikö olla niin kuin järjestettyjä liikuntahetkiä, niin voin kertoa, että meidän, vaikka nuori on nyt 3,5-vuotias, niin hänellä ei ole ollut vielä yhtään niin kuin organisoitua liikuntaharrastusta, mutta hän laskettelee, hän luistelee, hän pyöräilee alamäkeä, hän luistelee, on paljon eri lajeja, mitä hän niin kuin hallitsee. Ei se ole vaatinut mitään organisoitua harrastusta vasta, että me ollaan tehty porukalla, mutta molempi parempi. Juuri näin, eli se aikuisen periaatteessa pitäisi pyrkiä kaikin keinoin muokkaamaan, ehkä tässä vähän vastakkaisessa ympäristössä, mikä tämä voi olla vähän betoniviirakko tämä elämä nykyään, että on bussit ja on autot ja eletään tämmöisissä kuutioissa, niin kuin nytkin ollaan kerrostalossa. Niin siitä ympäristöstä tulisi pyrkiä jotenkin tekemään ja elämäntavasta semmoinen, että siellä kukin lapsi löytäisi sen luontaisen oman tapansa liikkua ja sitä kautta ehdottomasti. Jos tavallaan mä huomaan, että meilläkin on rajoja meidän pään sisällä. Voisi olla, että 10 vuotta sitten mä olin sitä mieltä, että pitäisi mennä aina ladulle hiihtämään. Hei, come on, me voidaan ihan hyvin hiihtää. Mä oon hiihtänyt kirkkopuistoa ympäri meidän lasten kanssa ja kaduilla lumimyrskyn jälkeen. Että kuka sen sanoo, että pitäisi olla valmiit ladut? Ihan kivat ne on nekin. Mutta lasten kanssa voi hiihtää vaikka kadulla, sit kun on tullut paljon lunta, vaikka tulevana perjantaina toivottavasti. Tai tehdä, että ei tarvitse välttämättä mennä ensimmäistä kertaa harjoittelemaan laskettelua rinteeseen, vaan sä voit kokeilla niitä monojakin kotona. Sä voit mennä siihen lähipulkkamäkeen kokeilla lumilautaa. Sä voit sen lumilaudalla vetää sen 1, 2, 3-vuotiaan kirjastoon ja harjoitella siinä liukua. Että vähän niin kuin haastan niin kuin sitä boksista pois, koska minä ainakin huomaan monestikin ajattelevan niin kuin automaattisesti sitä, että pitäisi olla jotakin tiettyä tai mennä tiettyyn paikkaan. Niin ei, unohdetaan semmoinen niin kuin tosissaan ja vakavissaan tekeminen. Ja ennemminkin leikkimielellä. Nythän on hirveästi tarjolla kaikenlaisia tuotteita tietysti, että maksa X ja tule harrastamaan tämmöistä lajia. No ladut ei maksa yleensä, ellei ole ensilumen latu. Mutta kuitenkin ehkä tässä pitää nähdä sitten vähän
vähän sinne menneeseen elämäntapaan tai jonkinlaiseen luonnolliseen luontoyhteyteen ja mennä vaan vitsi ulos tekemään, eikä ehkä sitten hypätä kaikkeen markkinointifädiin mukaan ja aina pitäisi olla joku harrastus, vaan liikkua vaan luonnollisesti. Sepä, eikä siis sekin, että tavallaan me voidaan mennä retkelle vaikka puistoon. On ihanaa mennä totta kai retkelle vaikka jonnekin kansallispuistoon ja jonnekin kauaspohjaiseen, mutta me voidaan tehdä retki uimarannalle, me voidaan tehdä retki puistoon, me voidaan ottaa kuumaa mehua ja mennä tuohon luistelemaan vaikka tuohon järven jäälle. Et jotenkin niin kuin pyrkiä madaltamaan sitä kynnystä sen liikkumaan lähtemiselle mahdollisimman paljon. Ja sujuvoittaa sitä, että meillä on helppoa myöskin arjessa tehdä sitä, koska kuitenkin arjestahan ne lähtee ne meidän kaikki valinnat. Ja arjessa näkyy se niin kuin meidän arvomme, että mitä asioita me arvostamme. Arvostammeko me sitä meidän terveyttä oikeasti niin, että me liikkuisimme mahdollisimman usein. Tuossa oli 23% Threadsissä vastannut, että ei yrittänyt. Mikä on sun viesti heille? Että mitkä on semmoisia, tai ehkä enemmänkin se, että madalla sun kynnystä. Tee mahdollisimman helppoja juttuja. Sä voit aloittaa sillä lapsen kanssa ulkoilulla, että käyt 5 minuuttia ja 10 minuuttia ja käyt lähipuistossa, käyt lähimetsässä, käyt luistelemassa, sen 5 minuuttia. Madaltaa sitä omaa kynnystä. Että ei sun tarvitse ajatella, että nyt kun mennään hiihtämään, niin hiihetään tunti tai vähintään 5 kilsaa. Sitten kun kerran tänne ollaan tultu, sitten itket ja hiihät. Ei, vaan ennemminkin tehdään niin mahdollisimman matalalla kynnyksellä ja helposti näitä juttuja. Niitä syntyy miellyttäviä kokemuksia sekä itselle että lapselle. Sitten on mukavaa tehdä myös jatkossa. Mutta unohtaa semmoista niin liian kunnianhimoiset suunnitelmat. Mä tiedän, mä rakastan kunnianhimoisia juttuja. Mutta se, että lähtee liikkeelle ihan pienistä perusarjen jutuista, koska sitä kautta syntyy taitoa, sitä kautta syntyy rutiinia, sitä kautta lapsikin oppii. Ja sitten voi tehdä tarvittaessa vaikka niitä kunnianhimoisia retkiä, jos siltä tuntuu. Sulla löytyy mitaleita ja palkintoja, niin mikä on sun suhtautuminen kilpaurheiluun tai ylipäänsä tämmöisiin äärimmäisiin extreme-saavutusten saavuttamiseen ja sitten puhtaaseen liikunnan iloon tai tämmöiseen liikuntaan, missä puuttuu se tällainen tavoitteellisuus? Ihana kysymys. Siis mulla on tosiaankin MM-mitali ja on maailmanennätys hallussa ja on SM-mitaleita eri lajeista, mutta tiedätkö, mä tekisin tätä joka tapauksessa. Mä joka tapauksessa teen tätä, että ne kisat ja no etenkin kisat on sellaisia niin kuin kirsikkoja kakun päällä, että joka tapauksessa mä haluan liikkua lasten kanssa, mä haluan liikkua itsekseen, mä haluan olla hyvässä kunnossa, että mä jaksan ja mä oon energisempi. Sitten mä käyn silloin tällöin niin kuin kisassa hauskuttavassa itteeni, että siellä on huollot kunnossa, on muita kenenkin kanssa pyöräillä tai juosta tai mikä se laji ikinä onkaan. Että se on vaan niin kuin semmoinen ekstra sinne. Ja joo, mä teen välillä vähän övereitä, menee vähän pitkäksi, että 100 kilsan juoksu tai mupisi, onko se 300 kilsan juoksu tai se vajaa 4 kilsan hiihto. Niin ne on ihan tosi hauskoja ja kivoja, mä tykkään niistä, koska se sellainen niin kuin äärikokemukset tuo perspektiiviä elämään. Et kun mä tiedän sen, että miltä tuntuu nukahtaa juostessa, kun sä nukahat kesken juoksun ja sä herät siihen, sulla jalka tömähtää maahan ja sun pää tärähtää ja sit sä herät keskellä erämaata, niin sit sä tiedät taas siinä ruuhkavuosiarjessa, että mitä se väsymys tuntuu. Et joskus kun tuntuu, että joo, kauhea maanantai-aamuna 7.30 ja väsyttää ja työviikko tulossa, niin sä muistat, että ai niin, no eihän tämä väsymys niin kuin oikeasti ole mitään. Et siinä hetkessä se tuntuu siltä, mutta kun on kokemusta siitä, että jos on menty 5 tunnin unilla 100 tunnin kisa, niin sitten se tuo perspektiiviä siihen, semmoista voimaantumista. Että mä tiedän, että mä jaksan, mä tiedän, että mä pystyn, mä tiedän, että mulla on vaikka miten paljon resursseja jäljellä. Sitten kun mä oon aivan sippi ja aivan loppu, niin en mä oikeasti mun käyttänyt potentiaalista kuin 10%. Mulla on vielä 90% käyttämättä. Ja mä haluaisin, että ihmiset lähtisivät, ei sen tarvitse olla urheilu, mutta jotain omaa juttua ja omaa intohimoa toteuttamaan ihan sen takia, että se antaa eväitä ja jaksamista siihen tavalliseen elämään. Se tuo mielekkyyttä elämään ja meillä on vain yksi elämä. Mä itse harrastan West Coast Swing-nimistä lajia. Se on paritanssilaji, Kalifornian kansallistanssi. Ja siinä on tosi sisäänrakennettuna tämä kilpailumuoto. Se on syntynyt alun perin siitä, että eri tanssilajien kilpailijat tulee yhteen, arvotaan parit, arvotaan biisi ja sitten improtaan koko tanssi. Niin se on ehkä kauimpana, mitä
ennen kuin aloitin tanssimaan, niin kauhin mahdollinen esiintymiskokemus, mitä voisin itselleni kuvitella, ja vielä se, että kilpaillaan siinä. Mutta kun mä lähdin tekemään sitä, niin kävi just tuo, että se perspektiivi muuttui sinne arkeen. Ihan näihin podcasteihinkin, haastattelutilanteisiin. Näihin on tullut jonkinlaista varmuutta siitä, että on uskaltanut tehdä jotain niin hullua, mennä tanssimaan muiden eteen improlla random parin kanssa. Että kannustan kyllä omasta puolestani kanssa ihmisiä kokeilemaan rajoja. Kyllä se arki siitä saa vähän erilaisen tunteen. Ja just se, että eri iässä voi vielä, mä lähdin niin kuin 30-vuotiaana harrastamaan itse sitä tanssia, niin ei ole liian myöhäistä mihinkään. Ei. Ja sitten mun mielestä, vaikka jos miettii yrittäjyyttä ja yrittämistä, niin se tavoitteellisuus, että vaikka se, että jos lähdet juoksemaan 300 kilometriä, sitten sulla on puoli vuotta aikaa reenata siihen 300 kilometriin, sehän tuntuu ihan järjettömän pitkältä matkalta. Että oikeasti juokse 300 kilometriä putkeen, jos nukut jossain puskassa, niin sehän tuntuu ihan hirveältä, mutta sitten kun sä pilkot sen osiin, teet sulle niin kuin selvät suunnitelmat, teet sulle ne tietyt harjoitukset sinne, niin siinä on ihan hirveän paljon samaa kuin yrittämisessä. Että vaikka mullakin on isot tavoitteet yrittämisessä, se, että mä pilkon sen osiin, tiedätkö, peruna kerrallaan ja pikkuhiljaa kohti sitä tavoitetta. Eikä mä sitten kun lähtee juoksemaankin sitä 300 kilometriä tai hiihtää 400 kilometriä, niin en mä tiedätkö ajattele sitä, että nyt mulla on 400 tässä edessä, vaan mä pilkon senkin osiin, että mitä asioita tulee ennen sitä. Niin samalla tavalla yrittämisessäkin on se, että mulla on monta juttua, monta hommaa, monta työtä ja mä teen osatavoitteita itselleni ja pyrin niihin osatavoitteisiin. Että se on jotenkin paljon miellyttävämpää ja lempeämpää kuin niin, että vaikka mulla on se isot tavoitteet siellä niin kuin ylhäällä, niin se, että mennään kohti niitä pieniä ja pienten tavoitteiden kautta sitten kivuta sinne huipulle. Juuri näin, eli pieniä tavoitteita ja jopa niitä arjen tapoja, että päivittäin tekee tietyt jutut vaikkapa putkeen, niin ihan sieltä se rakentuu. Oli sitten kyse mistä tahansa elämänmuutoksesta, niin Ehdottomasti, koska jos miettii, että ne arjen teot ratkaisee oikeasti, kokonaisuus ratkaisee se, että voi miettiä vaikka tietystä asioista, että onko ne kohti tavoitetta vai pois tavoitteesta. Ihan tietysti se, että menee ajoissa nukkumaan ja muistaa syödä hyvin ja muistaa pitää huolta omasta jaksamisesta ja perheestä ja kehohuollosta ja lihaskunnosta. Tavallaan, että se on tosi perussettiä oikeasti. Ja sitten kun niistä tekee rutiineja siitä, ja sitten lasten kanssa liikkumista esimerkiksi, niin sitten se tavallaan rakennat ihan automaattisesti sitä tosi hyvää pohjaa ilman, että sun pitää joka päivä tehdä se valinta aktiivisesti. Koska sehän väsyttää, jos pitää tehdä joka päivä valita sen suhteen, että lähteekö lenkille vai ei. Niin sehän on tosi raskasta. Ja se tahdonvoima on rajallinen lihas, mutta ympäristö ja automaatio, mikä meihin syntyy, niin siitä löytyy ihan loputon voima. Kyllä. Mä muistutan yleisöä, että on mahdollisuus osallistua tähän. Tämä on live-lähetys ja voit heittää kommentin sinne linkkarin kommenttikenttään. Kato, että se tulee sinne eventin kenttään, niin tuolta mun moderaattori heittää sen suoraan mun kännykkään. Mä näen sen täältä mun viestiryhmästä. Tänne on itse asiassa tullut kommentti Johannalta. Nyt kun lapset jo isompia, yli 10V, niin paremmin. Ja Ninnulta, että mitäs sit, jos lasta ei motivoi liikunta yhtään? Kiinnostaisi kuulla vinkkejä. Onko näihin jotain huomiota? Eli vaikkapa tähän, että jos lasta ei motivoi liikunta yhtään. Niin kuin sanoin, niin mä koen todella vahvasti, että jokainen meistä on oppinut kävelemään, oppinut juoksemaan. Että jotenkin siinä varmaan kaivetaan tosi paljon sitä herkkää korvaa, että mikä on se juttu, mitä lapsi haluaa tehdä. Että mikä on se juttu ja mikä on se tapa. Eli jotenkin niitä lempeästi lähtee rakentamaan sitä ja kuuntelemaan lasta. Että mä tiedän, että jos mä saisin päättää, niin meillä vaan hiihettäisiin. Mutta koska lapset haluavat, niin totta kai sitten se, että huomioin he, ja meillä harrastaa paljon monia muitakin lajeja. Mutta se, että vanhemman on mun mielestä niin hyvä astua myöskin vähän epämukavuusalueet. Jos lasta kiinnostaa tietenkin joku aivan uusi juttu, sulla ei ole sitä niin osaamista, se ei haittaa, että te voitte mennä yhdessä opettelemaan. Ja myöskin se, että rakentaa sitä arkea niin, että voisi hyödyntää mahdollisimman paljon myös sitä hyöty- ja arkiliikuntaa. Että se on mun mielestä etenkin ruuhkavuosiajan se juttu, että sillä tavalla saat ujutettua sitä liikuntaa joka päivään koko ajan. Jos miettii, että lapsistakin terveytensä kannalta riittävästi liikkuu alle puolet, niin se, että lapsillekin olisi ihan hyvä ujuttaa sitä liikkumista
Ja sitten se, että miten me saadaan riittävästi, niin ei niinkään harrastamisten kautta. Se on hyvä lisä ja se on tosi hyvä bonus. Mutta se, että tulisi myöskin sitä arki- ja hyötyliikkumista, jolloin se ei olisi aktiivinen päätös, vaan liikuttaisi paikkoihin itse pyörällä kävellen, mikä se keino sitten onkaan. Jossain vaiheessa julkisessa keskustelussa se fokus ehkä siirtyi sieltä intensiivisestä urheilusta siihen, että jos vaikka joku hoitaja kävelee päivän aikana vaan askelia tai lapsi kävelee kouluun ja takaisin, niin se voikin olla se terveellisempi juttu kuin se, että istuu pitkään ja sitten tekee yhden intensiivisen urheilun päivässä. Itse ainakin huomasin tämmöisen jutun, niin tuohan olisi enemmän sitä. On, ja sitten on huomannut, kun on ollut siis aivan ihania oppilaita mulla, tai mun opettajaura aikana, niin se, että moni vanhempi saattaa tuudittautua siihen, että lapsi käy reeneissä vaikka 2 kertaa viikossa, ja reenit kestää 1,5 tuntia. Että se riittää niin kuin liikunnaksi. Ja sitten muuten voi liikkua sitten autolla ja muuten ja pelata konsolipeleillä. Mutta sitten kun miettii, että okei, että jos on 1,5 tuntia kertaa 2 on 3 tuntia, sitten siitä on alkuverkkaa ja vaihtopenkillä istumista, niin voi olla, että sitä niin kuin oikeasti hengästyttävää liikuntaa tulee ihan niin kuin minimaalisesti, muutamia minuutteja ja sitä aktiivisuuttakin vähän. Että tavallaan niin kuin sitä, että on todella merkityksellistä, että sitä liikkumista tulisi päivittäin automaattisesti sinne arkeen. Niin se olisi tosi tärkeää sekä lapsilla että aikuisilla. Uskotko, että aikuisilla tuo ruuhkavuosina, lapsivuosina liikunta vähenee ihan puhtaasti sen takia, että se ihan pieni lapsihan ei liiku itsessään. Ja aikuinen rupeaa sitten olemaan satelliitti siinä ympärillä sen sijaan, että ehkä lähtisi lapsirepussa tuonne hiihtelemään. No mä luulen, että koska meillä ei ole sellaista mallia ollut yhteiskunnallisesti, tiedätkö, puhutaan niin kuin latteäideistä ja mammakahviloista ja muuta. Ei ole sellaista liikkumisen mallia ollut ainakaan voimakkaasti. Nyt nykyään yhä enemmän, kiitos sosiaalisen median. Mutta se, että ei ole tehty sellaista samanlaista mallia siihen, että oikeasti että imettää voi ihan hyvin siellä metsässäkin. Tai se, että lasten päiväuniaikoja, niin niitä on tosi hyvä hyödyntää kävelyin. Laittaisi lapsi ei niinkään sinne kantoliinaan, vaan mieluummin ahkion tai hiihtokärryyn. Että se on tosi hyvää aikaa sille vanhemmalle liikkua, mutta meillä ei ole sellaista mallia. Ja sitten monet ovat arkoja ymmärrettävästi. Se on tosi iso elämänmuutos, kun syntyy lapsi. Ja sitten mietitään, että milloin sille lapselle on hyvä ja miten se lapsen niin kuin, rytmit meneekään. Että me tarvittaisiin enemmän vielä rohkaisua ja apua siihen ja kannustusta, että vanhemmat uskaltaisi harrastaa lastensa kanssa. Ja jos miettii, että mä oon hiihtänyt aika paljon ja liikkunut lasten kanssa tosi paljon, niin kyllä mullekin niin paljon enemmän on tullut niitä kommentteja, että voi, mitä sä nyt teetkään ja oi, ai. Ja semmoista niin kuin kauhistelua ja hirvitystä, että kun pakkasta on ja vettä sataa ja mitä sun lapsi herää kesken lenkin. Että mitäs sitten, no olen imettynyt morotilassa tuolla Laajavuoressa ja olen syöttänyt vauvaa alikulkutunnelissa vesisateessa ja että me tarvitsisimme enemmän sen kauhistelun ja semmoisen sijaan ennemminkin sitä tukea, toistemme tukemista, auttamista, lempeätä suhtautumista mun mielestä ja enemmän sitä mallia, että olisi tosi ihanaa, että ihan niin kuin tiedätkö, synnytyssairaalassa, kun on imetysohjausta tai neuvolassa kerrotaan lapsenhoidosta, niin olisi myöskin siitä, miten vanhempi pitää myös itsestään huolta sillä, kun hän hyödyntää vaikka niitä lapsen uniaikoja ja liikkuu sitten sinä aikana esimerkiksi. LinkedInissä olen törmännyt ihmisiä, jotka on töissä sairaaloissa ja jotka mahdollisesti tekee juurikin näitä valmennuksia, niin toivotaan, että tämä viesti saavuttaa heidät. Kurkataan vähän vielä yleisökommentteja tuolta, mitä meille tuli tonne. Ja otetaan tähän väliin itse asiassa tämmöinen polli, eli LinkedInissä oli polli, pystyykö ruuhkavuosina mitenkään liikkumaan aktiivisesti? Ja 68% oli vastannut kyllä, ja ehkä oli vastannut 15%, ei oli vastannut 15%. Kommentoin, katson tulokset 3%, eli kuitenkin suurin osa nämä oli itse asiassa aika samankaltaiset tulokset kuin mitä tuolta Joneksen Threadsistä tuli, eli 6 alkoi ja sitten 15-20 pinnaa oli noin 2 muuta osioa, eli hyvin samankaltaisia lukuja sieltä. Mä vielä luen pari yleisökommenttia. Vaatii vähän enemmän suunnittelua, mutta pystyy. Yritän itse hyödyntää nyt paremmin pojan treeniajat. Arkena näistä tulee jo 4 harjoituskertaa, josta 2 hiihtoa ja 2 kävelyä. Viikonloppuna sitten omalla ajalla salille kautta hiihtämään, vastasi Marko. Ja täällä on
Tea on vastannut näin, eli hyvin ehtii treenaan joka päivä 1-2 kertaa, 1 lepopäivä viikossa. Missään vaiheessa ei ole tippunut urheilukuvioista, en pystyisi elämään ilman liikkumista. Lasten harrastusajat hyödynnetään ja liikutaan myös paljon lasten kanssa yhdessä. Mitä ajatuksia herää? Tosi ihanaa. Ja tuossa oli tosi ihanaa se, oliko Tea, joka vastasi, että ei ole missään vaiheessa katkenut se liikkuminen. Se on ihan superhyvä. Eli tavallaan niin kuin, se on tosi tärkeää, jos miettii, että raskausaikana on erilaisia raskauksia, mutta jos on terve, normaali raskaus, missä ei ole niin kuin riskiä, niin on tosi tärkeää, olisi ylläpitää sitä liikkumista. Ei niinkään niin kuin se kunto joka tapauksessa, se ei ainakaan helposti kohoa sen raskauden aikana, mutta se, että ylläpitää sitä, antaa valmiuksia sen synnytyksen jälkeiselle liikkumiselle. Palautuminenkin on nopeampaa kuin on liikkunut silloin, mutta se etenkin, että se pysyy niin kuin rutiinina ja tapana. Koska jos silloin niin kuin unohtaa itsensä, niin kuin tosi moni on niin kuin mullekin laittanut viestiä, että silloin raskausaikana helposti lopettaa liikkumisen. Neuvot on sitä luokkaa, että muista syödä 2 edestä. Niin sitten on haastavampi aloittaa se liikkuminen sitten niin kuin synnytyksen jälkeen, kun kaikki on mullistunut ja muuttunut. Niin olisi ihan superhyvä, jos pystyisi ylläpitämään sitä liikuntaa, totta kai omaa kroppaa kuunnellen, jolloin sitten on helpompaa myöskin jatkaa sitä harrastusta ja tapaa, rutiinia myös sitten pikkuvauva arjessa. Kuinka pitkään, kuinka lähelle synnytystä sä oot itse harrastanut liikuntaa? Tämä on vakiokysymys aina, mutta kysytään. Sä et lukenut Iltalehteä. En ole lukenut. No olen harrastanut ihan, että olen laskettuna päivänä käynyt juokseen 10 alle tuntia, kun kerran hyvältä tuntui. Ei väkisin, vaan koska on tuntunut hyvältä. Ja viimeisimmässä raskaudessa neuvolan ihana terveydenhoitaja sanoi niin kuin viikkoa ennen laskettua aikaa, että Susanna, nyt kun menet hiihtolenkille, niin nyt saat hiihtää pidemmän lenkin, että ei tarvitse himmata, jos rupeaa supistelemaan. Mä olin aikaisemmin ottanut vähän, varovammin ja ennen kauhean kovia mäkivetoja. Niin sitten mä kävin hiihtää 3 päivää, eli laskettua päivää 100 kilometrin lenkin tuolla Laajavuoressa. Ja se meni ihan tosi hyvin. Ja sitten kun rupesi vähän supistella 70 jälkeen, niin mä otin vaan niin kuin vielä kovempaa ja kovempaa ne ylämäet. Mutta ei sitten vielä kuitenkaan silloin syntynyt, meni vielä 3 vuorokautta. Tuolla meidän tanssikisoissa näkyy tuolla All Stars-tasolla on ollut raskana olevia naisia kilpailemassa ja ovat pärjänneetkin sielläkin ihan hyvin. Ja siinä on semmoinen vaan, että tanssiparin täytyy tietysti ottaa se huomioon, ettei tee niitä ihan pahimpia dippejä sen parin kanssa. Sitä on aika mielenkiintoista itse asiassa seurata, kun yleisö niin kuin myhäilee siellä ja sitten parit ottaa toisen huomioon ja kaikki vähän niin kuin tietää, että nyt tässä vähän näytetään ikään kuin esimerkkejä ja kaikki on mukana siinä, että halutaan tehdä siitä tilanteesta mukava ja että se tanssi ei pysähy silloinkaan, kun perhe lisääntyy. Mun mielestä on tosi ihanaa, että tavallaan että raskaus ei ole sairaus niin kuin lähtökohtaisesti. Totta kai on erilaisia raskauksia, mutta lähtökohtaisesti se ei ole sairaus. Ja kyllä mä oon siis mennyt, vaikka nyt viimeisessä synnytyksessä, niin menin pyörällä synnyttämään ja mies oli tarakalla ja aina kun supistus iski, niin se sitä tarakalta paineli mun selkää. Et se liikunta siis loppui siellä sairaala ovella ja sitten ei mennytkään kovin pitkään, kun oli kaveri ulkona. Muistutetaanpas vielä yleisölle tosiaan, että saa heittää vielä yleisökommentteja ja semmoinen, mikä itse esimerkiksi kiinnostaisi, kun tässä on nyt puhuttu näistä itsensä ylittämisestä, puhuttiin hetki sitten, niin kiinnostaisi kuulla yleisöltä sieltä, että onko teillä jotain juttuja, millä te olette lähtenyt tälleen ylittämään itteenne vielä vaikkapa aikana, jolloin olette kuvitellut jo, että ei sitä nyt enää mitään uutta lajia tai mitään uutta esiintymistä tai muuta, niin heittäkääpäs kommenttikenttään jotain itsensä ylittämisjuttuja ja uuden oppimisia. Sitten mä luen täältä vielä juttuja. Eli Erika on vastannut näin. Kyllä ehtii töiden jälkeen liikkumaan ainakin vähän, jos alkaa vetämään oman lapsen partioryhmää. Kai nyt kirkonrotta ja banaanihippa lasketaan liikunnaksi. Nimimerkillä 5 lasta, ura ja opiskelut käynnissä. Ihan mahtavaa. Siis toi oli niin ihana, koska todellakin lasten kanssa, miten niiden kanssa voi olla liikkumatta? Meillä ainakin kun 3V kysyi, kun tänäänkin aamulla kun kuskasin häntä hoitoon, että äiti, ehitäkö käydä luistelemassa ennen hoitoa? Mutta no, valitettavasti ei ennen hoitoa. No, mennäänkö hoidon jälkeen luistelemaan ja sen jälkeen laskettelemaan? Että lapset haluavat niin kuin lähtökohtaisesti liikkua, kun se tehdään heidän tasolle sopivalla tavalla ja heitä kuunnellen ja lapsen tahtisesti. Niin sanoisin, että meidän perheessä ainakin, kun lapset ovat oppineet aktiiviseen elämään, niin lapset kyllä vievät meitä myöskin rinteeseen nykyään ja ladulle ja uimaan ja muuta. Että se on niin alkanut olla niinkin, että enää ei tarvitse meidän olla niinkään houkuttelemassa.
vaan se, että lapsilta tulee sitä pyyntöä ja sitten me vaan niin kuin, toteutamme niitä. Omasta lapsuudesta muistan, että sitä poliisia rosvoa pelattiin sieltä ihan pienestä asti, sinne yläasteikään asti. Ja sitten siihen tuli ehkä pieni semmoinen droppi, mutta itse asiassa siltikin siellä oli kyllä kaikkia koulun pahiksetkin oli siellä mukana jossain vaiheessa kuitenkin pelaamassa sitä. Että meillä ihmisillä on tuolla sisäsyntyinen tarve päästä sinne hippasille. Ja sitten lukiossa oli niin semmoinen lapsenmielinen kaveriporukka meillä, että siellähän me vedettiin ihan poliisia rosvoa taas ihan täysillä yhtä paljon kuin ala-asteella tai enemmän. Ihan mahtavaa. Silloin kun Vekki osti tuo meidän nykyinen koti, niin me saatiin päättää sinne niin kuin pihalle, mitä tulee. Niin me otettiin sinne 2 tavallista keinoa, että ei mitään vauvakeinoa, että vauvavaihe kestää aina lapsilla niin vähän aikaa. Niin siis me pelataan siellä kikkupolttista ja siellä on niin kuin naapurit, että siellä on parhaimmillaan kikkupolttista saattaa olla 6 pelaamassa ja meillä on siis pesispelit naapureiden kanssa. Ikähaitari on 3-45 vuoteen ja siellä saattaa olla pesistä pelaamassa se 10 henkeä ihan hyvinkin. Et pihapelit on ihan älyttömän hyvä ja tosi hauskaa. Siinä saa spurtteja ja siinä saa sitä yhdessäoloa ja kaiken näköistä. Että ei pelkästään sitä liikuntaa, vaan myöskin sitä sosiaalista hyvinvointia. Ne on kaikki itse asiassa tärkeitä ja tuli tuosta mieleen oma lajieni tanssia, kun mainostin, niin mä oon itse laskelmanut niin, että jos olisi tanssi ja kiitollisuus, niin siinä tulee kaikki tämmöiset, mitä työhyvinvoinnista sanotaan, että pitäisi olla, tai ylipäänsä hyvinvoinnissa ja stressin lievittämisessä, koska on yhteisöllisyyttä, naurua, se kosketuskin, vaikka siellä hippaleikissä tai poliisissa rosvossa tulet koskettaneeksi jotain ihmistä. Kyllä. Sillä on itse asiassa merkitystä. Jos ihminen on vaan tämmöisessä betonikuutiossa koko ajan, eikä ikinä kosketa ketään, niin se kärsii todellisuudessa siitä se ihminen. Ja tanssissahan tulee kosketus. Mutta kiitollisuus vielä, jos yhdistetään. Mä muistan kattoneen, että se oli ainut asia, mikä uupui mun lajista periaatteessa, mikä on tämmöinen hyvinvointia lisäävä. Kiitollisuudesta pitää sanoa, että meillähän on ollut tapana niin kuin lasten kanssa listata, että jokainen lapsi kertoo vuorotellen, ja siis me aikuiset kanssa, niin 3 kiitollisuuden aihetta. Se on tosi hauskaa, että kun alkaa lähestyä ja alkaa pesemässä hampaat, niin sieltä pienemmät jo kysyy, että äiti, tuu kertoa ne sun 3 asiaa. Ja sitten meillä on nämä 3 kiitollisuuden asiaa, mitä me sitten kerrotaan niin kuin perheemme kanssa. Ja se on tosi ihana, kun sitten jää ne mukavat asiat jää siitä mieleen, ja jokainen saa kertoa sitä omasta päivästään, niin se on mun mielestä ihan tosi ihana tapa, ja suosittelen ottaa se ihan niin kuin rutiininomaisesti käyttöön. Ehdottomasti kiitollisuuskeskustelut käyntiin illalla. Puhutaanpas hetki somesta ja yrittäjyydestä. Eli sulla on lähtenyt nyt yritystoiminta käyntiin, sä valmennat, eikö niin? Kyllä. Onko tämä niinku taviksille vai onko tämä niille, jotka kilpailee? Tämä on aivan tavallisille ihmisille. Minäkin olen siis aivan tavallinen ihminen, mutta mä autan siis ihan siitä, että jos joku haluaa aloittaa liikuntaharrastuksen, huomaa, että hei, että mun arvoista on tärkeää se, että terveys ja hyvinvointi, mutta mä en olekaan tehnyt asialle mitään, niin miten saisi lisättyä sitä liikkumista. Ja mulla on totta kai piiloajatuksena se, että mä haluan lisätä asiakkaille sitä hyvinvointia, lisätä jaksamista elämään. Että se lähtee monesti siellä liikuntakärjellä, mutta se on semmoinen ihana tämmöinen niin kuin pyörähdys, että sitten monesti ruokailu järkevöityy, nukkuminen järkevöityy, syöminenkin tulee enemmän semmoiseksi, niin kuin, mistä pidetään parempaa huolta. Ja sitten kautta jaksaminen lisääntyy, jaksaa paremmin töissä, jaksaa paremmin töiden jälkeen. Ja sitten on kiva olla lasten kanssa sen jälkeenkin, että ei sohva vedä puoleensa, vaan riittää energiaa. Sitten tietysti paranee myös se yöuni. Sitten jaksaa taas vielä paremmin. Jos nyt sun valmennettavaksi tulisi vaikka keski-ikäinen yrittäjä, jolla on ruuhkavuodet käynnissä, on lapset, on intensiivinen yrittäjyys ja on jäänyt ne liikuntaharrastukset. Ja kaikki 3 on pielessä, sanotaan liikunta, ravinto ja lepo. Kaikki on nyt kuralla ja tulee sun luokse ja sanoo, että Susanna, mä en tiedä yhtään, mitä mä teen. Mistä sä lähtisit liikkeelle? No, mä houkuttelisin hänet minun tiimiini, jossa ollaan siis yhteydessä ihan niin kuin viikoittain ja saa myöskin tiimin tuen, eli muiden valmennettavien tuen mun lisäksi. Ja kuitenkin lähdetään niin kuin yhdestä pienestä asiasta yleensä liikkeelle. Lähdetään lisäämään ihan sitä niin kuin liikunnan määrää. Ei tarvitse olla pitkiä kertoja, mutta se, että lähdetään lisäämään pikkuhiljaa liikkumista. Ei liian isoa muutosta kerralla, koska jos miettii, että kuitenkin keskimäärin kestää noin 60 vuorokautta, keskimäärin tulee niin kuin tavat muodostaa rutiineja. Lähdetään lisäämään pikkuhiljaa liikkumista. Sitten kun ollaan saatu vähän liikkumista lisättyä, sitten sitä monesti niin kuin kiinnitetään huomiota uneen, kiinnitetään huomiota syömiseen, etenkin jos asiakas sanoo, että okei, iltapäivällä että ei millään jaksa liikkua,
Sitten saadaan kysyä sitä työrytmistä vähän, että millainen työpäivä sulla on, tuleeko siellä yhtään mitään lyhyttä breikkiä, jolla tulisi pikkasen palautumista. Miten syömiset? Mitenkä syöt? Tavallaan me lähdetään liikkeelle liikunnasta, mutta otetaan niin kuin kokonaisuus huomioon. Ja musta on tosi tärkeää, että otetaan kokonaisuus huomioon ja sitten asiakkaan elämä. Että vaikka mä teen harjoitusohjelmaa valmiiksi, niin se, että harjoitusohjelma ei ole semmoinen, että se on niin kuin orjallisesti pitäisi tehdä just sitä ohjelmaa, vaan ennemminkin niin, että asiakkaasta lähtöisin me lähdetään miettimään, että miten se asiakas voisi soveltaa siihen omaan elämäänsä sitä ohjelmaa niin, että se saisi sitä hyvinvointia, saisi sitä monipuolisuutta ja fiksua liikkumista. Mutta ennemminkin niin, että mä autan sitä harjoitusohjelman soveltamisen opettelussa sitä valmennettavaa kuin niin, että mä sanonkin aina, että älkää tehkö orjallisesti sitä, vaan ennemminkin niin, että fiksusti ja järkevästi otetaan haltuun niin, että meidän liikkuminen olisi järkevää. Me saataisiin sitten vähän punaista lankaa. Sulta löytyy etä-soolo-ryhmävalmennuksia. Kyllä. Ja näihin lähivalmennuksiin, niin sitten varmaan Jyväskylän seudulta. Itse asiassa mulla kaikki valmennukset toimii verkossa, eli kaikki toimii verkossa, voit olla etänäkin, ja mähän siis kuljen mukana taskussa. Eli jos sulla on puhelin tai jos sulla on tietokone, niin saat mut sovelluksena sun lähelle, ja voit sitä kautta laittaa aina mulle viestiä tai sinne mun keskustelualustalle viestiä, ja sitten sieltä saat myös ohjelmat ja myöskin videot vaikka lihaskuntoon ja kehonhuoltoon tai juoksutekniikkaan tai alkuverkkoihin. Eli mä kuljen mukanasi kaikkialla. Mutta varsinaisia lähivalmennuksia on niin, että nyt kaikki tapahtuu niin, että voit aikaan ja paikkaan siis ei ole riippuvaisia aikaista ja paikasta, vaan kuljen mukanasi kaikkialla. Ja mä oon huomannut, että se on tosi toimiva, koska vaikka meillä onkin sitten kyllä tapaamisia, esimerkiksi etälenkki on nyt tulossa valmennettavien kesken tulevana sunnuntaina, ja on sitten webinaareja, niin sitten webinaaristakin tulee tallenne. Eli ei haittaa, vaikka et olekaan paikan päällä, niin sä pääset katsomaan sen myöhemmin omalla ajallasi. Eli sulla on oma app. Joo. Millä nimellä tämä appi löytyy? Se on semmoinen kuin Kajabin kautta löytyy se. Sukse on mun valmennusfirma, ja sitten Sukseen kautta saat sen Kajabin appin puhelimeesi. Ja sieltä tulee sitten videoita myöten kaikki tarvittava, mitä tarvitsee. Kyllä. Ja sitä kautta saat myös nopea yhteyden minuun. Just näin. Okei. Sieltä kuulitte ihmiset, mitenkä saa Susannaan yhteyden. Ja jutellaan vähän somesta vielä. Joo. Eli mikä some on sulle tärkein tai mitkä ja mihin kaikkialle sä tuotat sisältöä tällä hetkellä? Tuotan sisältöä YouTube, Insta, Facebook, TikTok. Ja itse asiassa, saako kertoa siis sitä, että miten 2019, mutta mä en siis halunnut somea ollenkaan. Mä olin pitkään niin kuin, että mä en mene somea ollenkaan, enkä mä halunnut siis, että lehdetkään kirjoittaa musta. Mä haluan säilyttää anonymiteetin. Mutta sitten 2019 erään urheilusponsorikuvion takia mun piti mennä someen. Ja sehän oli siis ihan hirveätä, että apua, mun pitää ottaa joku, siis mikä Instagram, ja menin sitten Instagramiin sitä kautta ja sitten oli semmoista pakkopullaa, että voi ei, että voisiko joku laittaa kuvaa mun puolesta, että mä en tosiaankaan halua sitä, että se tuntui ihan kauhealta ja mitä mun pitää jakaa ja en mä halua kertoa niin kuin itsestäni. Mutta sitten mä tajusinkin sen, että kun mä oon aina halunnut liikuttaa ihmisiä, se on niin kuin mulla ollut niin kuin aina, ihan niin kuin lapsesta saakka vaan liikuttanut ja pitänyt kaikkea liikuntakerheä silloin pienenä. Että mä haluan liikuttaa ihmisiä, että hei, sitä kautta mä voinkin tavoittaa ja auttaa ihmisiä. Ja sitten se tuli se niin kuin oivallus, niin sen jälkeen mä oon ottanut somea haltuun ja nythän mä siis tavoitan sen 2 miljoonaa kuukausittain. Ja Instagram on se mun niin kuin päätili tavallaan, että se on niin kuin, sille annan isoimman panostukseni, mutta kyllä mulla on noin kaikki 4 kanavaa. LinkedIn vaatii vielä hieman työtä, että sen saa vielä hyvin pyörimään. No mutta se tulee meidän avulla nopeasti kuntoon. Sä oot itse asiassa tällä hetkellä saanut tosi paljon, kun ollaan tässä juteltu, niin tämä on mun mielestä jo aika paljon yleisökysymyksiä, että mun mielestä sulla pyörii LinkedIn hyvin, vai mitä sanoo meidän yleisö? Että kaikki nämä kommentit oli suoraan meidän LinkedIn eventistä tosiaan. Ja linkkarissahan LinkedIn livet, niin ne ei ole hirveän yleisiä Suomessa. Me ollaan haluttu panostaa niihin, koska tulee tämä elävä yhteys sinne ihmisiin, se tulee sitten lennosta, se muuttaa koko sen keskustelun. Ja täältä tulikin itse asiassa Jarnolta viesti, että en tiedä tuliko aiheena käsiteltyä, mutta mites keppi ja porkkana kokemuksia, eli motivointi ja voiko sopia kepistä, jos syntyy motivaation puutetta? No itse asiassa mä oon enemmän se
En mä sano sitä porkkanakaan, mä enemmän pulla. Eli jotenkin mä ajattelen niin ennemminkin, että mä pyrin sekä itse omalla kohdallani että valmennettavien kohdalla laajentamaan mukavuusaluetta. Että se on niin kuin se juttu. Me pyritään liikkumaan, etsimään semmoisia juttuja, että mistä asiakkaat tykkää tai että mullakin, että mä lähden tekemään semmoisia haasteita, jotka säilyy mun mukavuusalueen sisällä. No okei, mulla joskus ryöpsähtää vähän se yli. Mutta ennemminkin, että me laajennetaan mukavuusaluetta ja sitten jos sanotaan, että no pain, no gain, niin mä en todellakaan ole sitä mieltä. Kipu ei kuulu urheiluun, kipu ei kuulu liikkumiseen, eikä se kuulu arkeen. Ennemminkin tehdään liikkumisesta niin mukavaa ja sitä arjesta ja liikkumisen valinnoista niin helppoja, että se lisää sun hyvinvointia. Se on sitä sun itsestä hyvää huolta pitämistä ennemminkin. Et olen joskus valmennettavalle palkinnut häntä jollakin energiakarkeilla siitä, että hän on saanut tehtyä ensimmäiset kokonaiset treeniviikot, kun hänellä oli kova tavoite suorittaa kaikki Suomen suurimmat polkujuoksikisat, eikä saanut millään itsensä motivoitua. Sitten mä silloin sanoin hänelle, että hei, sit kun saat ensimmäisen treeniviikon, niin saat multa energiakarkkeja. Ja kappas, sitten rupesikin tekemään, kun hän rupesikin löytämään itsestään motivaatio. Mutta ennemminkin niin kuin palkinnoilla ja palkitsemisilla ja niin kuin kannustamisella kuin mä en usko keppiin. Mä oon lukenut jostain, että toi ruoka yhdistyy meillä aivoissa jotenkin tosi alkukantaisella tavalla, että se on itse asiassa äärimmäisen hyvä palkitsemiskeino. Mäkin oon tehnyt tuolla jotain varmaan parhaimmillaan parin tunnin, ehkä 3 tunnin juoksuja täällä lähiympäristössä, testannut vähän, että mitä jos mä lähdenkin nyt vielä Sippulanniemen lenkin jälkeen Laajavuoreen pyörällä ja juoksen vielä siellä ja välissä vedän vain hieman kookosöljyä ja omenaa ja muuta ja sitten siinä alkaa miettimään just sitä ateriaa, minkä saa kotona. Et lopulta se ajatukset menee tosi paljon sinne ruokaan. Ja mä oon huomannut, että jos mä lupaan itselleni, vaikka punttisalillakin, kun oot tekemässä sitä sarjaa, nyt mä en jaksa enää, niin mä lupaan itselleni jonkun hyvän ruoan, niin sieltä löytyykin sitä poveria vielä muutaman toiston verran jopa, koska pistää ihan kaiken kehiin. Paitsi mä oon sitä mieltä, että ensin tulee ruoka, sitten tulee reeni. Koska sun pitää syyä tosi hyvin, sun pitää nukkua hyvin ja sun pitää syyä hyvin, niin sit sä jaksat hyvällä mieli reenata. Että niin kuin tavallaan, että mä oon sitä mieltä, että ruokaa ei tarvitse missään nimessä ansaita. Et voi olla palkintoja, mutta ruokaa ei ansaita. Et joka tapauksessa meidän tulee syödä hyvin, jotta me jaksamme. Tämä on niin kuin mun mielestä, niin kuin, mistä ainakin valmennettavat sanoo, että ne tulee semmoinen tosi iso oivallus. Että totta, että kun pitää huolta syömisestä, kun pitää huolta energioista, niin sitten jaksaa paljon paremmin, tekee paljon laadukkaamman reenin. Ja mähän opetan tosi paljon, totta kai niin psyykkehallintaa myöskin ja psyykkisiä taitoja liittyen liikuntaan. Mutta ihan niin kuin tiedätkö sitäkin, että jos sä lähdet vaikka tekemään sitä sun 3 tunnin reeniä, niin mähän opetan sulle, että miten sun kannattaa niin kuin valmistautua siihen syömisten suhteen, miten sun kannattaa juoda nesteitä ja ottaa energioita sinne sun reenin aikana. Ihan sen takia, että sä saat koko ajan energiaa, sun lihakset polttaa glukoosia, joka glykogeeniksi varastoitu sun lihaksi, niin tavallaan se, että sulla koko ajan riittää sitä energiaa siihen, koska jos sä et syö mitään, et juo mitään, sulla tulee nestevaje, mitä sulla tapahtuu, sun suorituskyky laskee, sama homma, glykogeeni loppuu sun lihaksista, tulee se kuuluisa seinä vastaan ja sä et jaksa. Ja sä luulet, että sulla on kunto huono, vaikka todellisuudessa se on vaan kiinni siitä, että sä syöt fiksusti sen suorituksen aikana ja juot suorituksen aikana hyvin. Voisiko se olla jotain tämmöisiä energiageelejä vai mitä sä suosittelisit mulle, jos mä vedän tuolla nyt vaikka pari tuntia ja sitten vielä tunnin toisessa paikassa, niin mitä mä siinä välissä nappaisin? Tosi monta eri vaihtoehtoa. Geelit on yksi hyvä, se on tavallaan helppo, se kulkee taskussa, se voi olla varalta. Se voi olla, tiedätkö, pyöräilyssä voi olla tosi hyvä vaikka banaani ja jotakin nestettä. Hiihtäessä se voi olla kuumaa mehua, se voi olla kuivattuja hedelmiä, se voi olla energiakarkkeja. Tavallaan tosi monta erilaisia juttuja, että sä voit kokeilla erilaisia asioita. Kuitenkin kannattaa pitää huolta siinä, että siinä on jotakin glukoosifruktoosi on tavallaan tosi hyvä sekoitus sille, että mikä sun keho pystyy hyvin hyödyntämään sen sun liikuntasuorituksen aikana. Tätä pitää ehdottomasti testata, koska mä oon itse mennyt semmoiseen, että silloin kun mä teen noita mun juoksuja, normijuoksulenkki saattoi olla silloin aktiiviaikana tosiaan vaikka 1,5 tuntia ja sitten nämä äärimmäisemmät saattoi olla tuplasti sen, niin mä oon totuttautunut siihen, että vaikka se olo tulee kuinka kurjaksi ja nesteet on vähissä, niin mä vaan niin kuin jatkan. Että en ole juuri kyllä juonut enkä enää syönyt, mutta mä pistän tätä ehdottomasti testiin. Pistä se korvan taakse, koska moni jotenkin ajattelee, pitää mun suorituksia, että se, että jos mä käyn juoksen 100 kilometriä vaikka, niin moni pitää sitä niin kuin ihan aivan täysin niin kuin kahjona ja överinä ja semmoisia mahdottomana.
mutta sitten kun totta kai se vaatii niinku reenaamista ja kuntopohjaa, se on totta ja vuosien harjoittelua, mutta sitten sitä auttaa hirveästi se, että kun sä osaat syödä, kun sä osaat juoda siinä sun matkan varrella. Totta kai niinku siihen eteenkin vähän, että et lähde niinku sun kropan hiilarivaransa tyhjänä, mutta se, että sä pystyt sen suorituksen aikaisella tankkaamisella ja juomisella tekemään ihan tosi paljon. Ja believe me, mä oon tehnyt ne virheet. Mä oon käynyt juossut maratona ja aikaisemmin tietty jollakin vedellä ja rusinalla. Mä oon tehnyt virheeni ennen opintojani ja sillä on ihan järkyttävän iso ero. Siinä oli vinkkejä kaikille meistä, jotka mennään tonne rajojamme koettelemaan. Meillä alkaa tässä lähetys käydä loppuun, mutta heitä vielä joku, jos haluat. Itse asiassa mä heitän yhden jutun tähän nimittäin. Sopiiko sulle, jos ihmiset, jotka kuuntelee tätä, heittäisi sulle Connectin linkkarissa? Koska sä saat sun linkkarin jo nyt kasvuun ja me toivotaan sulta linkkarilaisina ehdottomasti, että laita niitä samoja videoita sinne linkkariin, mitä sulla pyörii Instassa. Siellä tarvitaan inspiraatiota. Siellä tarvitaan näitä hyviä esimerkkejä, oppia asioista ja sitä tarvitaan myöskin keskustelua linkkarissa näistä asioista, koska tosiaan me suomalaiset ei liikuta tällä hetkellä tarpeeksi, eikä välttämättä syö tai nukutakaan oikealla tavalla tai tarpeeksi. Mutta tervetuloa ehdottomasti linkkariin ja me voidaan tosiaan Kalliomäen podcast-tiimi toimia tässä tukena sulle. Niin ei muuta kuin Susanna Ylinen, klikkaa sinne searchiin sieltä ja connect Susanna Ylinen ja connectakaa myöskin Kalliomäki podcast ja Tuomo Kalliomäki. Mutta sitten ne muut somet sulta vielä tai nettisivu, mihin me ohjataan ihmiset? Suksee.com. Eli Suksee on tämä mun firma. Just näin. Ja sitten oli tämmöinen kuin lapsiperheen retkiopas. Se on harvinaisuus. Sitä ei saa enää mistään. Apua, äkkiä. Se myytiin loppuun. Eka painos myytiin loppuun ennen kirjejulkkareita ja ennen Maikkarin vierailua. Toka painos myytiin myöskin tosi nopeasti loppuun, mutta nyt tällä hetkellä sitä ei ole mistään saatavilla. Apua, nyt me odotetaan, että tätä saa jostakin lisää ja ilmoita siitä somekanavilla heti, kun näin tapahtuu. Mä lupaan ilmoittaa. Jes, kiitoksia paljon Susanna. Kiitos.